Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa 28 vuotta myöhemmin Luutemppeli, eli 28 Years Later The Bone Temple, eli uusin osa tätä 28 elokuvasarjaa, ja tämä on siis jatkoa sille viime vuonna tulleelle elokuvalle 28 vuotta myöhemmin. Mä en ehtinyt tätä teatterissa nähdä nyt alkuvuonna, mutta onneksi se oli tullut nyt digitaalisesti vuokrattavaksi, joten mä katselin sen kotona. Ohjaajaksi tähän uuteen osaan pestattiin Nia Da Costa, joka on tunnetuin ehkä uudesta Candyman-elokuvasta sekä sitten Marvel Studiosin The Marvels-elokuvasta. Ja tämä tarina keskittyy nuoren Spikein selviytymistaisteluun ja tohtori Kelsonin edesottamuksiin. Mutta miten tämä leffa toimi? Miten näyttelijät suoriutui? Entä odotanko jatkoa? Niin näihin mietteihin haetaan vastauksia arvostelussa. Mutta täytyy totta kai mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen. Muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja se totta kai myös auttaa kanavaa. Jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon ja pystyvät tukemaan kanavaa, saavat nimensä näkyville johonkin päin videon sekä aina jakson kuvauksiin. Ja näin voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Ja kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Nyt itse arvosteluun. Eli tämä leffa alkaa ihan suoraan siitä, mihin edellinen osa 28 vuotta myöhemmin loppui. Kun tämä Jimmy-jengi, tai no Sormet-jengi, sai tämän nuoren Spike-pojan kiinni. Ja nyt Spike sitten joutuu taistelemaan Jimmy-jengiä vastaan. Leffa myös jatkaa tätä tohtori Kelsonin ja Samson Alfan tarinaa. Jo, siis tämä tohtori Kelson antoi Alfalle nimeksi Samson. Eli samalla kun tämä Spike sitten joutuu osaksi tätä Lordi Sir Jimmy Crystalin sekopäistä Sormet-jengiä, niin tohtori Ian Kelso tekee eräänlaisen löydön, joka sitten voi mullistaa aivan kaiken. Ja totta kai sitten tämä Jimmy ja hänen Sormet-jenginsä kohtaa tämän tohtori Kelsonin, ja sitten nämä kaksi erillistä tarinaa, jotka siis koko leffan on ollut oikeastaan niin kuin erilliset kaksi tarinaa, niin ne yhdistyy sitten loppupuolella hienosti, ja siinä sitten Ralph Fiennes pääsee loistamaan. Eli kaiken kaikkiaan niin mä tykkäsin, tämä leffalla on hyvä tarina ja se jatkaa mukavasti edellisessä osassa alkanutta tätä tarinaa, täydentäen sitä tarinaa ja hahmoja ja samalla koko tätä maailmaa. Ja varsinkin tämä leffan lopputwisti, niin sen kohdalla niin se laajentaa mukavasti tätä koko 28 päivää, viikkoa, vuotta myöhemmin franchisea. Ja leffa petaa myös hienosti sitten seuraavaa osaa. Tässä on todella paljon hienoja ja sekopäisiä hahmoja, ja ne on hienosti näyteltyjä. Ja varsinkin siis just Ralph Fiennesin tohtori Kelson on aivan mahtava hahmo. Fiennes pääsee taas aivan niin kuin mahtavaan vireeseen ja vetää kyllä aivan loistoroolin. Ja tätä hahmoa nähdään paljon enemmän, mitä häntä nähtiin edellisessä osassa. Ja jos haluat ostaa itsellesi leffa-merchia, niin yvolve.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen kaiken näköistä mukavaa leffa-merchia. Kun käytät koodia LEFFAHULLU, saat 10% alennusta ostoksistasi, eli kannattaa käydä katsomassa. Sieltä löytyy aimaannos leffoihin, sarjoihin, videopeleihin, animeen, mangaan, ihan mihin tahansa liittyvää fanikamaa, löytyy teepaitoja, huppareita, löytyy lamppuja, löytyy erinäköisiä asioita Marvelista, Star Warsista,
One Pieceista, löytyy Sormusten herrasta ja löytyy uudesta Mario-pelistä, tai no Mario-videopeleistä, yleensäkin Mario-leffoista, löytyy Minecraftista, jene, eli ihan mitä tahansa fanitat, niin Yvolvelta löytyy, eli Yvolve on siitä mukava verkkokauppa, että sieltä kyllä löytyy nörteille kaikkea mukavaa. Ja tosiaan kun käytät sitä koodia LEFFAHULLU, niin saat 10% alennusta. Kannattaa äkkiä käydä katsomassa, mitä löytyy. Tarjous on voimassa tämän kuun loppuun asti, joten käykää ihmeessä ostamassa kaikkea mukavaa, mitä sieltä löytyy. Tätä Lordi Sir Jimmy Crystallia näyttelee mahtavasti Jack O'Connell, ja tämä hänen hahmonsa, tämä Jimmy Crystal, se on ihan saakelin sekaisin, mutta siis aivan mahtava roolisuoritus. Mehän nähtiin tätä hahmoa myös viime osassa, mutta nyt tietenkin paljon enemmän, ja Jack O'Connell on kyllä aikamoisessa vedossa. Tämä 28 vuotta myöhemmin tai jatko-osa Luutemppeli ja sitten tämä viime vuoden todella kehuttu ja kiitelty Sinners-leffa, jossa hän myös näyttelee, niin aikamoisessa nosteessa kaveri on. Myös tämä koko Jimmy-jengi on siis aikamoisen fucked up jengi siis. Ne tekee aikaista raakoja ja sairaita tekoja ja ne on aikamoinen porukka. Puhutaan ihan just lisää, mutta mainitsen ensin tämän nuoren Alfie Williamsin, joka esittää tätä Spikea jälleen. Hän on myös todella hyvä tässä ja sitten hänen ja tämän Jimmy-jengin edesottamukset, niin ne on aikamoista katseltavaa ja tämä nuori Williams vetää kyllä hyvin tämän roolin. Pikkusen hän jää ehkä hieman niin kuin jalkoihin näiden kaikkien Jimmy-hahmojen, koska ne on vaan sen verran hullua porukkaa. Ja sitten tietty aina Ralph Fiennes -kohtaukset, niin Fiennes vetää siellä lähes yksin. Tai no hän vetää tämän Alpha Samsonin kanssa. Ja Alpha Samsonia näytteleekin G. Lewis Parry. Ja ehkä yksi leffan parhaimmisto on just tämän Alpha Samsonin tarina. Se on mun mielestä tosi hyvä. Tämä hahmo saa kunnon niin kuin taustatarinan, saa lihaa luiden ympärille ja Lewis Parry vetää kyllä tosi hyvän roolin. Eli siis tämä Alpha näiden zombimutatoitujen tartuntojen saaneen tämä tämmöinen iso ja raakalaismainen hahmo, joka sitten saa pikkuisen erilaisen hahmokaaren tässä jatko-osassa, niin toimii varsin mainiosti. Muita mainitsemisen arvoisia näyttelijöitä on ehdottomasti Erin Kellymanin näyttelemä Jimmy Inc., joka erottuu todella kiinnostavasti tästä Jimmy-jengistä, ja samoin Emma Lardin näyttelemä Jemima, eli tämä Jimmy-jengin ehkä yksi sekopäisimmistä hahmoista, jota Lard näyttelee todella mahtavasti tässä. Siellä on tietty muitakin hahmoja, mutta nämä on ehkä ne tärkeimmät, mitkä mä nyt mainitsen tässä. Tämä Jimmy-jengi ei viime leffan lopussa ehkä ollut kauhean niin kuin kiinnostava lisä, ja mua vähän oikeastaan ärsytti. Se oli vähän niin kuin turha, mutta siinä näki heti, että se on isossa roolissa tässä leffassa. Ja tässä leffassa oikeasti toi sairaan sekopäinen jengi, se vaan toimii mun mielestä varsin niin kuin hienosti. Ja aina kun joku hahmo kohtaa tämän Jimmy-jengin, niin kuin pitää oikeasti jännittää oikein urakalla, että mitä hittoa nyt tulee tapahtumaan. Ja kuten mä jo aiemmin sanoin, niin tämä on suoraan jatkoa sille edelliselle osalle. Ja se seuraa niitä samoja tuttuja hahmoja, mikä on oikeastaan tämän elokuvasarjan kohdalla hiukan epätyypillistä, koska muutenhan me ollaan joka osassa nähty aina uudet hahmot ja näyttelijät. Mun nyt tämä uusi trilogia, tämä on ilmeisesti trilogiaksi tarkoitettu kuitenkin, että pitäisi yksi osa vielä tulla, tämä 28 vuotta trilogia, niin tämä nyt keskittyy niin kuin näihin samoihin päähahmoihin. Ja koodilla LEFFAHULLU 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle
juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät siellä sen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostavassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne, ja Bad Record Storesta on tulossa myös esittelyvideota, eli mitä kaikkea mukavaa sieltä sivustolta löytyy, joten pidä Leffahullu YouTube-kanavaa silmällä, niin lähiaikoina sinne varmasti sellainenkin ilmestyy. Nyt takaisin arvostelun pariin. Ei tää leffa kauheasti kauhua kyllä ole. Tää on enemmän thrilleriä ja maailmanlopun dystooppista menoa pienellä zombi-lisällä. Eli ei tää liiemmin oo pelottava. Muuta kuin korkeinta ehkä sillä, että mitä tää Jimmy-jengi tekee. Mut korea ja väkivaltaa ja julmuutta kyllä löytyy oikein urakalla, koska tää Jimmy-jengi on sekasin. Tulee mieleen hyvin paljon semmonen englantilaiset katujengit riahumassa ja sitten pikkusen yhdistettynä esimerkiksi Walking Dead-maailman näihin hulluimpiin jengeihin. Vähän niin kuin yhdistelmä niin kuin sieltä niitä kaikkia ja oikeita jengejä, niin on kyllä aikamoinen. Elokuvan on kirjoittanut jälleen Alex Garland, joka on tehnyt hyvän tarinan. Siinä on myös hienoa dialogia. Ja tosiaan ohjaajana on Nia Da Costa, joka on mun mielestä oiva valinta tähän. Ja Da Costa oli jo monen huulilla, kun hän teki tämän uuden Candyman-leffan. Ja sitten hän menikin heti Marvelille tekemään, hän oli kovaa nostetta. Marvel-leffasta ei kaikki välttämättä pidä. Itse pidin, se on varsin toimiva leffa ja hienoa nähdä ja odotan kyllä innolla, mihin Nia Da Costa seuraavaksi menee sitten. Tämä leffa on tosi hienosti kuvattu, se on näyttävä, varsinkin se itse luutemppeli, se on edelleen todella hieno ja jylhä rakennelma. Maskeeraukset on tosi hyviä ja paikoin aika rujojakin ja hienosti käytetty kaiken maailman maskeerauskikkoja, koska tässä tapahtuu aika paljon kaiken näköistä maskeerauksellisesti näyttävää. Hildur Gunnarsdottirin säveltävät musiikit tunnelmoi todella hienosti, sopii tähän näin, mutta musiikkipuolella ehkä parhaiten mieleen jää Iron Maidenin The Number of the Beast, joka kuullaan yhdessä ehkä leffan parhaissa kohtauksissa, jossa Ralph Fiennes revittelee niin mahtavasti. Se on oikeasti huikea kohtaus leffan loppupuolella. Ja tosiaan tämä leffa jättää herkullisesti oven auki seuraavaa osaa varten. Arvosanaksi mä antaisin täällä varmaan sen 8,5/10. Eli tämä toimii ehkä piirun verran vielä paremmin kuin se edellinen osa, koska tässä ne tutut hahmot, ne on jo tuttuja ja niin ei tarvii esitellä enää niitä ja voidaan vaan näyttää, mitä kaikkia voi tapahtua. Ainut miinukset, mitä tässä tulee, niin on just se, että tämä ei ole enää pelottava. Tämä ei ole semmoinen ehkä kuin se ensimmäinen osa 28 päivää myöhemmin, mikä oikeasti oli semmoinen ihon alle menevä, ehkä semmoinen vähän pelottava zombileffa. Tämä on enemmänkin semmoinen tähän maailmaan sijoittuva. Tämä on vähän niin kuin Walking Dead,
parhaimmillaan se voi olla pelottava, mutta muuten se on koko sitä maailman ja hahmojen rakentamista ja se itse kauhu jää siitä hyvin pieneksi. Mutta mä tykkäsin tästä, näyttelijät veti tosi hyvin ja mä odotan sitä jatko-osaa todella paljon. Mitä kommenttia? Ootko sä nähnyt tämän leffan? Jos oot, mitä mieltä oot tästä? Mikä on sun mielestä elokuvasarjan paras osa? Entä odotatko sä jatkoa? Tai mitä mieltä oot näyttelijöistä, ohjaajasta, käsikirjoituksesta, jäne. Laita kommentteja. Ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!